Tämä on autosi. Ja tämä on puhelimesi. Ei vain yhteys maailmaan, vaan myös uusi kauko-ohjain Defa Warm-up auton lämmitysjärjestelmään. Voit kytkeä auton lämmitysjärjestelmäsi päälle tai pois päältä helposti Defalink-valikon liukunäppäimellä. Mutta sinullakin saattaa olla päivittäin toistuvat rutiinit. Voit asettaa minkä tahansa ajan, jolloin haluat autosi olevan lämmin. Etsi ja valitse aika, joka sopii sinulle parhaiten. Sinä päätät. Valitse päivät, jolloin haluat noutoajan toistuvan. Voit itse valita lämmitysajan tai automaattisen lämmitysajan, jolloin lämmityksen kesto säätyy ulkolämpötilan mukaan. Tallenna valintasi. Tämä on helppoa. Defalinkin kautta voit lisätä noutoaikoja, muuttaa asetuksia tai poistaa asettamasi ajat, missä ja milloin tahansa. Mitä jos verkkoliitäntäjohto ei ole kytketty eikä lämmitys käynnisty? Katso puhelimestasi. Verkkoliitäntäjohto, joka ei ole kytketty pistorasiaan, näkyy punaisena sovelluksessa. Vihreä johto sovelluksessa kertoo, että johto on kytketty oikein. Voit myös valita, että sovellus ilmoittaa, mikäli johtoa ei ole kytketty. Lämpimästä sängystä on vaikea arvata, kuinka kylmä ulkona on. Tarkista ulkolämpötila Defalink-sovelluksesta. Ja autosi sisälämpötila. Voit tarkastaa akkusi jännitteen pienellä sormenliikkeellä. Akun kuva on havainnollistava ja saat ilmoituksen, mikäli akku tarvitsee latausta. 3 valkoista viivaa tarkoittaa täyteen ladattua akkua. Kuten varmaan tiedätkin, että jos akku on tyhjä, autosi ei käynnisty ja tämä on huono alku päivälle. Defalink toimii mistä tahansa. Sieltä, mistä puhelimesikin toimii. Se on helppoa ja mukavaa. Defalink. Parempi tapa aloittaa päivä.